Hyvähdys taas sinä arvoisa katsoja vaan ja tervetuloa ohjelmaan. Ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki, mutta tänään me emme pengo Videosäkkiä, emmekä hypistele säkkiä muutenkaan. Vaan tänään menemme pengomaan jälleen kerran tuota mun videohyllyä, minkä näette tuolla takana. Eli tähän mennessä ollaan nähty Bond-hyllyä ja sitten ollaan nähty toi... Universal-hylly ja sitten Vinegar-syndrome-hylly ja Kino Lorber-hylly, mitä sinä nyt olikaan. Eli tää on kolmas jakso tätä Blu-ray-tjekkailuvideoa. Joten sen pidemmättä puheitta mennään perkaamaan sitten seuraavaa hyllyä ja mitä hän sieltä löytyy. Huhuhuhuhu. Right, palataas tähän Bond-hyllylle ja katsotaan mitä muuta siitä samasta hyllystä löytyy. No tässähän meillä on Sylveste Stallone Rocky. Eli kaikki viisi, ei ku, anteeksi, kuusi elokuvaa. Mutta kuten huomaatte, siinä on niinku törkeät ruotsinkieliset kannet, niin sitä ei parane kuule kunnia. Kunnian arvoisille katsojille enempää näyttää. Mutta sitten ui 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 vittu dammedet varrant. Ja löytyyhän se muuten kuule tässä vhs mutta tässä on jenkkiläinen Blu-ray. Leikkaamaton versio luonnollisesti, MGM-julkaisu, ja tuota noin, niin aluekoodi vapaa, muistaakseni oli. En tiedä, onko tästä uudempaa julkaisua. Who knows? Ja sitten lisää Jampe, vervantalaista Jampe, Cyborg. Ja jälleen kerran ensimmäinen julkaisu. Jenkkiläinen julkaisu, kyllä, tääkin on sama sarja, aluekoodit ja hyvä kuva on, ehdottomasti, mutta siis pitää sisällään sen teatteriversion, mikä on se yleinen versio, ei siis mitään direktorskutta, tai mitään ekstroja juurikaan. Ja sit ui Dapolin Back double impact, toi perkele, tupla van damme, mä tykkään tästä filmistä tosi paljon, ja sama sarja, aluekoodivapaa, Jenkki julkaisu, tostahan on se parempi julkaisu tullut nytten, tota toi MDV Collection on julkaissut semmonen oikein ekstroilla varustetun version. Sitä, ja siis semmonen hienolla vhs kannella Sitä mulla ei ole, mutta ehkä pitäisi päivittää. Ja sitten mennään Nordikseen. Siinähän se on Lone Wolf McQuaid. Siinä on loistava filmi. Ja totta kai VHS löytyy. Yksinäinen Susi McQuaid. Mulla on tosi vaan nyt tällä hetkellä tää VTC-videon uudelleen julkaisu tästä Nordic-videosta, koska Arsille meni se ensimmäinen versio siitä. Niin. Siinä näyttelee myös David Carradine ja siinä on huippumatsi siinä lopussa. Ja sitten tässä on aivan mahtava kohta. Missä Norris juo kaljaa ja karjuja, painaa kaasua, jolloin auto hyppää maan sisästä. Kaikki, jotka on nähnyt leffan, muistaa elävästi tämän kohtauksen. Code of Silence! Jälleen kerran hyvä... Norrisin pätkä Andrew Davisin ohjaama, eli sama mies, joka on ohjannut muun mm. muassa Under Siegein, on ohjannut tämän leffan. Sitten jatketaan Norriksella. Siinähän on The Delta Force. Yes, loistava filmi. Löytyy muuten, mulla löytyy suomenkielinen, toi suomenkielinen DVD siitä. Alkuperäinen julkaisu. Sitten mitä vittua tää tarkoittaa? Portes Disparus, mitä helvettiä se on? Eli ranskankielinen versio Missing in Action elokuvasta. Ja kuten huomaatte, tässä on muutkin Missing in Action, mutta nämä ei ole ranskalaisia julkaisuja, vaan tää on ilmeisesti Jenkki, muistaakseni. Ja oliks tämä saksalainen? Joo. Ai että, tää on kyllä, mä oon mehustellut tällä aikaisemminkin, mutta tää on ehkä Norrisi, <coughs> varmaankin, no varmaankin, Norrisi harvinaisin kyllä Suomessa julkaistu kasetti, kyllä tämä suoraa toimintaa Showtimein kasetti vittu tää on, on harvinainen. Varmasti olisi yli sen pintaa. Nää blu rayt mitä tässä nyt on, niin ei nyt tietenkään ole mitään kauhean arvokkaita. Niitä saa tilaamalla tuolta ulkomaalta, jos vaan haluaa. Sitten tässä on Poltergeist 2. Ai vittu, tuli pian. Poltergeist 2. Tää on näitä tämmösiä... 1080p-labelille julkaistuja 20th Century Fox kautta MGM-julkaisuja. Hym, ihan ok leffa kyllä. Ja mä tykkään siitä, että on suomenkieliset kannet, ja onko tämä, tämä varmaan alkaa nykyään olemaan parinkympin levy, että näkeekö tätä usein myynnissä, mä en ainakaan huomannut. Korrekkaa tosiaan, mu mua saa korjata kommentteihin, jos mä puhun jotain ihan palturia tässä. Telma ja Luis, huippufilmi. Ja hei, kuten huomaatte, suomenkielisen kansala ei mikään skandi. 20-vuotis Oliko oliks tääkin parikymppiä sitten, mutta joo, siinä se on. Ja siitä tietysti Mad Max, tää, oli, tää taisi olla aluekoodi A lukittu. Blu-ray ja DVD on siinä. Tää oli ensimmäinen julkaisu tuota, Mad Maxista blu ja meikäläinen tilassa se heti. Nykyään tätä saa Suomessakin kyllä, että mä en tiedä onko tää mikään kannattava homma tämmönen, mutta siinä se nyt on sitten. En oo katsonut tarpeelliseksi päivittää, sillä löytyyhän tästä luonnollisesti muuten VHSkin sitten Mad Maxista kyllä siinä se Interceptor-kansi. Tässä muuten VHS on paljon paljon siistimpi kansi kuin tässä tuota, blu rayilla ainakin Jenkki -blu niin niinku miettikää siitä. Että niin ennen oli, oli joku asiat ainakin paremmin. Ui, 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 Robocop. Mullahan löytyy se Arrow-video. Mä tota jossain Unboxerissa esittelin sitä Arrow-videon Se on kyllä viimeisen päälle hieno julkaisu, mutta hei, onhan tämäkin, tämäkin on Directors Cutti sentään peräti, että, että ei, se, ei se mikään huono julkaisu sekään. Ja sitten, oi saatana, Carpenterin parhaimpia kyllä kevyesti heittämällä Escape from New York, hieno leffa, hieno leffa, hieno soundtrack. Ja, ja tota Kurt Russell näyttelee Snake Pilsneriä. Joo, mä tiedän, että se on pi, pi, pi plisken, mutta mä sanoin sitä snake pilsneriksi. Ja tässä on Juman Juu. Ui, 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 pako New Yorkista. Ui, saatana, John Carpenterin pako New Yorkista. Niin, embassu julkaisu. Julkaisu, tota noin, niin Nordic Videon labelillä suomalainen VHS-julkaisu. Tää meni, tiedätkö, just tuossa harvinaisten vhs betakasettien myyntipalstalla Facebookissa, niin vähän aika sitten meni parilla sataa, että kyllä tääkin kasetti on kyllä niinku hinnoissa. Ja jälleen kerran VHS vie helposti, kat Kase, niinku kansi, kansitaiteessa kansi, taiteessa kyllä voito. Ja tämä onkin varmaan alkuperäinen julistekansi ja onhan se nyt ihan sikana siistimpi. Mutta tietysti VHS on täyskuva. Se, siinä missä tää on terävä piirto widescreeni, että niinku huomattavasti mukavampi kattella. Ja muistaakseni tää oli myös tota, lukittu A-alueelle sitten tämä. Ja sit mulla on tässä tietysti jatkoosa, helvetisti paljon paskempi jatkoosa, mutta Snake Pilsner palaa Escape from LA-elokuvassa. Tämä on niinku mun mielestä vähän niin kuin jokeilla tehty leffa, että mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt, mitä leffan viehätys ja varmaan ehkä paskempia erikoistehosteita, mitä mä oon nähnyt, mutta kama on, siinä on Kurt Russell ja John Carpenter, niin se nyt pitää olla vähän niinku jo työnkin puolesta vähän niinku hyllyssä sitten jo. Sitten on mun yksi suosikki, ehkä yksi parhaimmista kauhufilmeistä, mitä mä oon nähnyt. Invasion of Body Snatchers. Tai ainakin niin kuin yksi nostalkisimmista kauhuleffoista, mitä mä oon nähnyt. Tosi, tosi huippuleffa. Ja tässä on tota Jenkki, Jenkki Blu-ray on siitä tällä ja lukittu aluekoodi Aalle. Oon nähnyt, oon katsonut useampaan kertaan kyllä tämän, tämän Blu-ray ja en, kyllä jotenkin en kyllästy siihen tunnelmaan kyllä koskaan. Ja löytyy kyllä Warner Home Video VH:ssäkin, mutta sitä mä oon vissiin esitellyt aikaisemmissa videoissa, niin mä en nyt tähän sitä tuo. Sitten tässä oli nämä bondit, mitkä mä kävin sitten läpi tossa. Mehän pystytään ne hienosti skippaamaan, eikö niin? Ja sitten mennään harvinaisempaan osastoon. Perkele sentään, odota siinä yksin kotona. Sinun vuorosi kyllä tulee, mutta nyt minä puhun elokuvasta Elää ja kuolla L.A.ssa vittu jees, upea leffa, siis William Friedkinin rikosleffa, erittäin kovaksi keitetty sellainen, pääosissa on, oliks siinä toi... John Turturro, William Petersen ja Willem Dafoe ja John Pankov. Tosi kova rikosleffa, niinhän mä sanoin, mutta sitä ei voi painottaa liikaa. Tietysti mulla löytyy, ui ui, Westronin superharvinainen kotimainen VHS löytyy siitä. Kannet on tällä kertaa on about samanlaiset sitten. Tässä on ehkä tämmönen enemmän siluetti tässä VHS, vai sitten saattaa olla kyllä ehkä kulunutkin, en mä tiedä. Tää on harvinainen levy, ja ai kattokaa paljon mä oon maksanut. Peräti kuusi euroa on aikanaan maksanut tästä ja ottanut vaihdossa. On varmaankin elokuva Aitasta. Aika hyvä mäihä saisi olla, jos tänään löytää sen kuudella eurolla, mutta tää, tässä se on, siihen hintaan. Ja sitten tietysti, ui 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 vittu, ui ui satana niin perkele, vieköö vittu Robert De Niro, boppi, yo baby kuin raivo härkä kansilla 1080p äh, MGM-julkaisu Leibe löyti DVD, hienot suomenkieliset kannet ja hienot ekstrat ja ihan vitu yes, leffa, kyllä niinku ihan sika hyvä filmi. Tästä on pyydetty jopa 60 euroa. Mä en tiedä onko se sen, ihan sen arvosta, koska, koska niinku, tai onko käytännössä niinku nämä suomenkieliset kannet sen arvoset, koska siis tänähän saa helposti kyllä niinku tilattua ulkomailta, mutta niinku, kyllä ne vaan suomenkieliset kannet on arvossaan. Kotimaisin kansin, uhrilampaat löytyy siitä, tässä oli vaan vittumaista se, että siis tässä ei ole niinku mitään ekstroja tuotu niinku siltä kaksi disk Ehkä johtuu siitä, että se oli FS-filmi ja tää on MGM, että jostain syystä niitä ekstroja ei ole lisensoitu sitten niinku kotimaahan. En mä tiedä, mistä se johtuu, mutta anyway, hieno leffa tämäkin. Nyt on harvinaista kyllä kotimaista Blu-ray-levyä, että siinä varmaan moni jätkä nyt laukes pyksyihin ja muijat kans, kun näki tämän kotimaisin kansin varustetun piinan perkeleen siinä se on, siinä se vihdoinkin on, että tästäkin maksetaan lähemmäs satasen on oon nähnyt pyyntejä, mä en tiedä maksettiinko siinä, mutta huutonetissä huuto on viime aikoina ollut pari, ja niin ihmiset kyllä kuvittelee saavansa isojakin rahoja, mutta mä en tiedä, onko ihmisiä sitten var, varaa kautta halua maksaa niin isoja summia, mutta, mutta tota, siinä se on. Ja oikeasti niin kun, ehkä Shiningin jälkeen mun mielestä paras Kingin filmatisointi. Tai no en tiedä. Karje saattaa olla ihan yhtä hyvä. Mä en tiedä, onko tässä suomenkielisiä, ka suomenkielisellä kansalla varustettua versio tästä ka karjesta, mutta tässä nyt on skandilevy siitä ja tämäkin on aivan mahtava, mahtava, pirun mahtava leffa. Sitten vähän tämmöstä huttua, Kingsman of the Secret Service, tykkäsin paljon elokuvissa, mä en nyt ehkä uudestaan kun katselin, en nyt ollut ehkä niin mehuissani, mutta ihan kai viihdyttävä filmi, ainakin toistaiseksi se vielä hyllyssä on. Ja sittenhän meillä on, ui, ui, u, Sergio Leone, hyvät, pahat ja rumat, ai, ai, ai tästä ei varmaan tarvikaan sanoa edes mitä. Ja sama koskee myös vain multaman dollarin tähden, eli näähän on MGMn erittäin laadukkaita julkaisuja kyllä olikohan tästä joku restauraatio sitten vielä, mikä oli pidempi sitten julkaistu ulkomailla, mutta en tiedä. Ja ai, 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 David Cronenbergin kärpäne. Ei muuten varmasti ole kauhean yleinen tämä skandilevy kyllä. Kun löytyyköhän tästä kärpänen nimille? Tota, kansi. Pistäkää mulle kommentti, että onko tämä Kärpänen kansilla varustettu, varustettuna julkaistu Suomessa tämä Kärpäinen, mutta niin kuin aivan mahtava leffa, ehkäpä Kronenbergin ehkäpä paras filmi. Tästä aina mä käyn vähän itseni kanssa debaattia, että mikä se sitten on, onko se Videodrome vai onko se The Fly vai mikä se on. Mutta siis kernaasti tää on varmaan Cronenbergin niin ehkä isoin hitti kuitenkin. Mä luulisin näin. Loistava filmi ja vaikea kyllä löytää kyllä skandinaavisena levy. Anteeksi, Nordic-naavisena Nordic ja sitten meillä on Fight Club. Ja ostettu ihan tuoreeltaan 10 vuotisjuhla julkaisu, eli kotimaisin kansin. Ei varmaan ole tämäkään kauhean yleinen kyllä niinku kuin kotimaisin kansi. Huippuleffa ja huiput ekstrat kyllä kenties vähän ehkä kärsinyt inflaatio näissä vuosien varrella tämä Fight Club. Kun tää tuli, niin silloinhan tää oli niin vittu parasta ikinä. Mutta nyt ei ehkä enää sillä lailla kauheasti ime ehkä mukaansa, mutta niin kuin, hei, hyvä leffa siitä huolimatta. Ja sitten Arnold Schwarzenegger, kyllä, ikivihreä kommando, Director Scott, perkele sentään, skandinaavilevy. Mä haluan sinikantisen Showtime-vuokrakasetin kyllä ehdottomasti hyllyyni. Mutta siis tää ei oo yhtään huono julkaisu, koska Tuville, Mark L. Lester, vittu, mulla on Mark L. Lesterin nimmarilla, on Schwarzenegger Commando, suomalainen Blu-ray. Vielä kovempi voisi olla sitten vaan, jos se Schwarzeneggerin tai Bennetin nimmarilla, oi oi. Sitten meillä on Die Hard boksi kaikki neljä Die Hard-elokuvaa, vaikka mielestäni Die Hard-elokuvia on vain kolme. Mä en tunnista näitä kahta viimeistä edes Die Hard-elokuviksi. Sitten mä jossain mielähäiriössä mä ostin Die Hard, tämmösen Steelbook. Tördi Annir version niin huomaat, että tätä ei ole avattu edes tätä boksia. Mä jotenkin ihastuin tähän, tähän kansitaiteeseen. Sitten meillä on Ronin, oliko tämä tää kotimainen, tää taisi olla ihan skandinaaminen, Ronin hyvä filmi. Sitten meillä on kaikki kolme ennustusta. Suomen kielisin kansi, ennustuskirous ja seitsemän tikaria. Ja siis Siigalin yksi parhaimmista leffoista, kuoleman merkki. Tämä on, outo, siis tämä on mun mielestä aika yleinen levy, vaikka siis tää on tätä 1080p alkupään julkaisuja kyllä, mutta kyllä mun mielestä tätä näkyy vieläkin aika hyvin myynnissä. Säpinää Chinatownissa Speed ja Nasta laudassa, jumalauta. Tässä on harvinainen, Kattokaa kuinka upeat kannet kyllä. Kotimaiset kannet ja upea leffa, upeat kannet kyllä. 28 weeks later ja 28 päivää myöhemmin. Niin, sit meillä on tässä Hilsa Vice. Ja 6 euroa on maksanut. Mun mielestä oikein tosi hyvä remake kyllä tää Hilsa Sitten Sit meillä on Boratti. Ai vitsi, tää on ehkä mun useimmiten katsoma Blu-ray kyllä. Tää, tää, on niinku, tää on hemmetin, hemmetin hauska leffa. Mä tykkään Sasha, Kohen Baronin huumorista tosi paljon. Ja Bruno löytyy jo tuota toisesta hyllystä. Sen takia se on toisessa hyllyssä, koska tämä on selvästikin 20th Century Foxin hylly. Eli sinne ei paranna se sekoittaa sitten SF-filmin julkaisuja vai kenenkin julkaisuja. taisi olla Nordisk Film Entertainmentin. Ja Revenant, no joo, siinä on skandilevy Revenantista, ihan, ihan ok. En ole vielä päivittänyt muuten 4K-versio. Uhkavaatimus maa, maalle. tämä ei voi olla yleinen levy, koska siis tää on tää 50-luvun filmi. Ja tässä on tuomallenkieliset kannet. Mä en kyllä kauheen usein ole tätä myynnissä nähnyt. En tiedä, onks tää sitten Huutonetin joku yleinen filmi, mutta en. Siis hieno leffa. Robert Weissin science fiction-filmi. Ja tosiaan, niin on, on kyllä... Hieno kansi, tosi upea kansi, mä tykkään, ja, niin kun, ja siis mä tykkään siitä, kun on nimi, nimi suomeksi. Okei, okay, se ei ole ehkä kansainvälisellä markkinoilla kauhean iso vauttikortti, mutta niin kun, kyllä se tällainen suomalaisille on, mun mielestä lämmittää, lämmittää maata. Pitäisikin kyllä katsoa se oikein uudestaan, se oli hieno, hieno, hieno teos. Sitten mulla on tässä, tääkin on varmasti, on pakosti arvoa. Eli kaikki alkuperäiset Apinoinen planeetta elokuvat 40 julkaisuna, siis se osa, niin se oli ensimmäistä kertaa ikinä nähtiin leikkaamattoman versina vasta tässä Blu-ray-boksilla. Prometeus, oi, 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 paskaleffa, vitun perse, <totana> ihan paska, en mä tiedä miksi mulla on se, no Tarvii kaikki olla, kaikki rilliskotit ja pitää olla kaikki noin alien aiheiset elokuvat. Sitten on vielä yksin kotona. Oi oi, semmosia. Ja sitten vielä katsotaan mitä on Supersäkki. Supersäkki! Jee! Yeah, Supersäkki on palannut vaikka se ei missään ollutkaan. Mitäs meillä siellä nyt onkaan? Yes! Robocop! Kyllä! Robocop! Tossa kun mä hyllyä selasin, niin kun tää tuli vastaan, tää suomalainen levy, niin mullahan tuli mieleen, että mullahan on tää vittu Arrow-videon megasaatana-boksi Robocopista. Ja mä lauta, tää on hieno. Ja tota tää on, itse asiassa mä oon kuvannut tää jo aikaisemmin ja mä luulin, että mä oon julkaissut sen jakso, mutta mä kuvasin sen just ennen uutta vuotta ja sit se pari jaksoa jäi niistä julkaisematta kokonaan, niin mä niinku, ehkä saatoin puhua tuossa aikaisemmin, että niinku, mä oon näyttänyt tätä, mutta en oo. Mutta näytetään nyt, eli Robocop Arrow Video 4K-presentaatio. Tai no 4K masterointi, tämä ei ole siis 4K video, mutta tämä on Blu-ray ja tämä on... Oi, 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 oi! Arrow Video Limited Edition on siinä. Tässä on tää tämmönen irrotettava paperi, jossa on sitten tää Yksityiskohdat tätä julkaisuista ja kuten näette, tässä on ihan sikana kaikkea. Joo, ja sitten tässä on hieno OCP-lokoon tuo takana. Mä yleensä pidän nämä kaikki tai pistän laatikkoon, siinäkin on vielä se. Sitten meillä on tässä tietysti itse levy ja mä oon kääntänyt tähän nää alkuperäisen kansitaiteen, koska tää on tämmönen kakspuoleinen. Mutta koska tässä limited edition kannessa on tää, niin sitten mä oon. Mä sitten tykkään pitää tuota alkuperäistä kansitaidetta. Tää on aika siisti kyllä tää, tää uusi Arrow-videon kansitaide, tämäkin. Meillä on täällä tuota noin niin kaksi levyä, kaksi eri Blu-ray-levyä, Directors Cut ja sitten meillä on Theatrical Cut. Ja Directors Cutilla oli nämä enimmät ekstrat ja sitten tässä Theatrical Cutissa oli tietoa tästä sensuurihommasta. Meidän Robocopillahan Robocopilla on mielenkiintoinen sensuurihistoria, kyllä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin täällähän on tämmönen varsin muikia juliste on. Tässä on alkuperäinen kansitaide tai julistetaide ja sitten tässä on julisteena vielä tämä uudelleen lämmittelty taide. Aivan mahtava, mahtava setti. Ja <coughs> luonnollisesti näitä säilytetään täällä kotelossa alkuperäisessä kuosissa, jotta tämän keräilyarvo säilyy. Joo! katotaas, tässä on tämmönen siistit bukletti. Tämähän on painavaa sanaa. Meikäläinen on lukenut tämän kaikki. Täällä on Uh, production Notes, tietoa elokuvasta, tekijöistä, verhoevenistä, mitä kaikkea, Peter Welleristä, hienoja production stillejä, kaikkea löytyy. Mahtava, mahtavaa lukemistoa, varsinkin tonne VC-tiloihin sitten. Joo, tietysti tota ei parane paljastaa, varsinkaan YouTube-videossa, sillä ei kukaan ei ainakaan halua ostaa tätä meikäläistä. Sitten tässä on Ed 209 settiä tunteista. Ja sitten täällä on tää, ui ui ui, mielenkiintoisen osuus on täällä tää pitkät pätkät on tästä tietoa tästä sensuurihommasta. Eli tosiaan tässä, tässä paketissa on siis Directors Cut ja Theatrical Cut ja tätähän leikattiin pikkusen Theatrical eli tässä on tämä Unrated the Director's Cut, ja siinä on merkittävimmät erot on tässä, kun Murphy telotetaan, ja sitten on se, kun tämä Mr. Kinney ammutaan siellä neuvotteluhuoneessa. Nämä kummakin on aika filmin alku alkupäässä, ja sitten se, kun Clarence ja puukotetaan lopussa siellä tuolla sillä Robocopin sillä USB-tikulla, niin se on... Se on vähän kärsinyt on muuta pieniä kohtauksia. Mutta sitä mä en odottanut, että täällä on myös TV-versio. Eli tätähän rankasti niin syndikat ja televisioon leikattiin ja muutettiin kirosanoja ja kaikkea. Ja tässä on ihan jokainen kohtaus on verrattuna tässä. Ja siis tämmöiselle sensuurifriikille niin kuin minä oon, niin tämähän on aivan mahtavaa, mahtavaa tuotantoa sitten täällä. Tosi mielenkiintoista kyllä. Siinä menee tunti jos toinenkin, kun katsoo nämä kaikki extra haastattelut ja kaikki nämä, niin kun ne katsoo läpi, niin siinä menee kyllä aikaa. Pir Piruta on kyllä mahtava paketti kyllä. Ja Robocophan on yksi maailman parhaista filmeistä, siitä ei pääse mihinkään, yksi parhaista tieteiselokuvista, yksi parhaista toimintaelokuvista ja ylipäänsä yksi parhaista elokuvista, joten mitä siinä on, mistä ei tykätä, en mä tiedä. Saa nähdä sitten, kuinka hyvä se tulee, se, se Kickstarter-rahoitettu dokumentti tästä Robocopista, niin saa nähdä sitten, kuinka hyvä sekin on. No, pitää se hommata sitten ja palata sen kanssa tota, tänne asiaan sitten puhumaan siitäkin teille. Ja Voisi tehdä semmoisen oikein Robocop-spesiaalin ja semmonen, missä käsitellään myös tämän pahamaineisen suomalaisen videon sensuuria, koska sitähän leikattiin. Erittäin rankalla kädellä. Valitettavasti tämä Blu-ray ei tunne niitä leikkauksia, mutta, mutta se on tietysti niinku maailmalla vähän vähemmän tunnettu seikka kuin tämä theatrical cutit, tuohon MPAA vaatimat katit, niin se on ihan ymmärrettävää. Mutta joo, tämmöisiä tällä kertaa. Toivottavasti te nautitte tästäkin jaksosta ja toivottavasti te osoitatte sen painamalla tykkään nappia ja tilaamalla kanavan, jos te pidätte näistä videoista, mitä minä tässä teen teille. Tai no oikeastaan teen myös itsellekin. Kyllä mä tykkään jutella kaiken näköistä höpöttelyä sinne kameralle sitten. sitten. näistä kaikista erikoisista ja vähän tavallisimmistakin filmeistä. Yeah. Kiitoksia, että olet siellä ja hyvää illan jatkoa ja, tai päivän jatkoa. Mitä vaan jatkoa ja palataan sitten ensi kerralla asiaan. Moro!